Ja niin, siellä on maksetut taputtajat tuolla kaljaravintolan puolella. Ne kun aloittaa, niin silloin tiedätte aina, että milloin täytyy taputtaa. Joo, nää onkin. Tuolla oluset juhlilla olivat viime viikolla. Siellä tavattiin viimeksi ja samoja miehiä. Tämä vanhempi mies heistä, niin tosiaan oli, kiinnitti huomiota, kun hän tanssi koko juhlapuheenkin ajan, että hän oli kovassa fiiliksessä koko ajan. Muutenhan oli semmoset juhlat, että siellä parhaan kontaktin yleisöön sai miesten vessassa. Ihan niin kuin aina muutkin nämä tämmöiset kapakkahommat, joita minäkin suurimmaksi osaksi joudun tekemään. Ravintolatöitä. Irvinin kanssa samoja hommia. Meillähän on samat palkkiot Irvinin kanssa. Päivätöistä tonni käteen ja iltatöistä känni toteen. Ja minähän kysyin kerran Irviniltä, että mikä sinusta on tässä taiteilijan hommassa kaikista raskainta, niin Irvin sanoi, että no se on se, kun joka ainut ilta joutuu vesiselvänä mikrofonin takaa seuraamaan, kun amatöörit ryyppää. Että se on kaikista raskainta. No mullahan tästä hommasta ei ole ollut mitään ongelmia koskaan. Mietin tässä, mitä kappaleita otettaisiin ensimmäisenä, ja kun kuulin, että maaherrat ja muut messupäälliköt ovat tällä hetkellä tuolla lounaalla, niin tässä nyt voidaan sillä aikaa ottaa mitä vaan, koska ne ei tiedä, mitä täällä esitetään, ja silloinhan palakka tulee ihan siitä huolimatta esittämään mitä hyvänsä. Mutta esitys alkaa heti sitten, kun tämä Kajaanin sosiaalitoimiston videokuva ja tässä saa tämän työnsä hoidettua, eli hänhän ottaa tuossa sosiaalitoimiston kantakortistoon vilminauhaa siltä varalta, että jos jään pitemmäksi aikaa paikkakunnalle, mutta sen sanon, että huomenna on sitten jo Juvan markkinat, että siinä mielessä voitte työvoimatoimistossa ja sosiaalitoimistossa olla aivan huoleti, että kumpaankaan en tuu asioimaan. Työvoimatoimistossa en ole käynyt milloinkaan, niin kuin tiedätte, enkä töissä. Eli minä olen onnistunut työelämän välttelemään ihan 100-prosenttisesti. Tuossa ääntä nopeammin vähän tulin tuolta Iisalmesta, mietin, että mikä täällä nyt olisi semmoinen ensimmäinen sopiva kappale. Joskushan minä olen aina ottanut ensimmäisenä tämän Kajaanin aluesairaalan kirurgisen osaston johtavan lääkärin lempikappaleen Avaa sydämesi mulle, mutta se ei nyt taida olla tarpeen. Minun vaimon lempikappalehan on tämä Sinun kanssasi lähti silmä, Virkon lempikappale, ja pojan lempikappale, mullahan on se Antero 3-vuotias, sen lempikappale on tämä Korpikannon kuusen alle Mörri teki möykyn. Ja siitä Antero tykkää. Minun oma lempikappale on Vesa Ruuskan laulamana tämä Korpat Sohvilainen itärajalla sanotettu kansanlaulu Stalisnaijalla Taju Kankaalle. Ja sitä kuuntelen hyvin mielelläni. Sekä kuuntelen että käytän myöskin sitä laulu aihetta joskus. Siitäpä syöksyin mä suihkuun vaan, ja etusormet pistin pistorasiaan. Tukka pystyssä tungin mä diskon hikiseen, tyttäret rupes vikiseen. Ette tykätä myö tuommosista torvista, joille vasemmassa korvassa on korvista. Tämä on se välisoi. Tää kestää vielä jonkun aikaa. Ne liikkeellä neulalla uhkasivat, ja korvan lehteni puhkasivat, ja päätteeksi kärsimysnäytelmään pisti renkaan reikäni märkivään. Rengas korvassa tungin taas diskon hikiseen, tyttäret rupes vikiseen. Että tuommoset kollit on kuivia, joille toisessa nilkassa on huivia. Sat, sat, sat.
No niin, kiitoksia niin paljon, että riittää. Thank you very makkara, takso mykkä, tankke sön passiipa, merci. Ihan laitto sinne omat paperinsa, että sais ees jonkunlaisen tyttöystävän, mut sillähän tuli Topilla se virhe siinä SOS-turvatunnuksessa, niin sieltä tuli semmosen ison vihan aikaisen sotalesken paperit, joka on 17 vuotta ollut jo haudassa. Ja Topi sanoi, että no eipä tullut kuin pyyntikokemusta. Vanahana kalamiehen. Noni on viimeinkin tullut se perjantai-ilta, on mopetin sarvessa mallasta. Remppaisen Veikko sano kuule pahilta, hänen Ryynäsen kahtoman Dallasta. Ryynäs Topilla on väri TV uus, epäuskosi sitäkään nahjusta. Ryynäsen Topihan on kuuluisuus, se on suanuna se jostakin lahjusta. Sinut näin kuvaruuvussa Ryynäsen, sua mielestään koskaan pois vaan minä en. Sinun muhkeita muotojas muistelen, Pörsäjärvellä siellä ku uistelen. Pam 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 pamela, aiku sinä oot sitten ihana. Pam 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 pamela, voi ku sinä oot sitten ihana. Kyllä eräte elämä on helpollaista, tullu hirveesti rahoo öljystä. Kyllä sieltä löytyy jos jonnilaista naista, se virnuileva vittihatu völjystä. Ryynäsen tuvassa on yksimielisyys, että semmonen sonni pitäs salavoo. Pitäs JR säilytte immeisyys, vaikka tallasi akat sitä palavoo. Mulle lusy ois liian pikkunen, viskin perä oliko se suellen. Sinun muhketa muotojas muistelen, Pörsäjärvellä siellä kukuistelen. Pam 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 pamela, aiku sinä oot sitten ihana. Pam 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 pamela, voi kun sinä oot sitten ihana. Piäsit miniäks talloni rikkaaseen, appi ukkos on hukkuna suohon. Tiellä heettelee löylyvä kiukaaseen, voi arma jos istusit tuohon. Maista mammono paljon en tarjota vois, muuten yhteen voitais myös sopia. Vielä mopetin tarakalla tilloo ois, jos sulla ei ois sitä popia. Mulle lusi ois